Niin oikeastaan syy miksi ollaan täällä on se, että sua on vinkattu, että sä oot tyyppi, joka kannattaa Rovaniemeltä tavata. Joo. Että sä oot täällä tuonut tätä frisbee-golfia Niin. monille niin kuin tutuksia, Joo. erityisesti niin kuin lapsille ja nuorille ja järjestänyt leirejä. No periaatteessa niin täällähän on Rovaniemellä seura. Eli Rolfarihan on tällä hetkellä Rovaniemellä isona seurana täällä. Okay. Ja mä kuulun Rolfareihin. Joo. Mä kuulun Rolfareihin ja tosiaan Rolfari järjestää junnu-toimintaa täällä. Eli ne on yrittänyt järjestää leiri täällä. Niin. Mutta vähän siinä niin periaatteessa kiireaikataululla niin ei saanut mainostettu tarpeeksi, mutta Joo. se on tulossa. Tuolla on ensimmäinen kori. Hetkinen. Tuo keltainen. Siellä. No, kameralla ei todellakaan näe. Siis tuo on todella kaukana. Ihan suoraan. Näkyy tommonen keltainen Okei, tuolla. mutta tässä ei voi niinku tehdä sitten hole in onea. Ei, siis pystyy. Osaat kyllä tällä porukkaa, joko osaa. Miten tästä saa tuonne puiden väliin Ne heitää hole in niinku forei onea? tällä lailla. Kyllä se saa. Se on... Mitä? Tänä vuonna mäkin on saanut vain 2 kertaa hole in onea, että talven radalla. Eli kun te lähdette, niin pidetään tällä kun lähtee heittää ja aloita tuolla kiekkolla. Aha. Joo, eli näin, justi. Joo. Ja kun te lähtee heittää, niin kun saa vasta aloittaa heitä, niin koita vaikka niinku paikalta tästä vetää. Eli paikalta tuohon rintamaan ja lähtee vetää näin. Heititkö sä nyt niin lujaa kuin sä pystyt? No paikalta. Ei oo mitään muuta kuin näin vaan. Kyllä. Kokeile napakka veto. Aha. Oho, no niin. Meni vähän metsään. Mutta hei, tää on par 3. Tää on niinku novisio, tää on niinku golfisäännöllä. Joo. Jaa, testataan sit. Näin, kato tällä lailla pidetään. Joo. Joo. Tällä sä saat enemmän pitoa siihen ja sitten niinku, en tiedä miten sä heitä, mutta kokeilepa. No ei. No. Okei, mun heitto oli paljon parempi. Oikeesti ikinä pelannut tämäkään. Frisbee, en. Tää oli eka kerta kun mä heitin koko frisbee-golfia ollenkaan. Heitä vai. Hyvä. Niin ainakin oikeeseen suuntaan. Mahtaisiko sitä vieläkään näkyy kameralla tuolla pitkällä kaukaisuudessa? No, aika keskellä tuolla ehkä näkyy keltaista. Katsotaan. Varokaa päätänne. Mä oon tästä käynnistänyt naisen tapahtumaa Rovaniemellä. Joo. Eli tarkoitus on se, että pidetään matala kynnys tapahtuma naisille pelkästään. Joo. Että naiset saa tulla sinne reenaamaan, niillä on siellä ohjaajat siellä. Meillä on kahvipullo tarjoilu ja ne on ilmaisia naisille. Että ne saa tutustua siihen lajiin. Ja kesänä tai kun koulu alkaa, niin on tarkoitus, että viedä tämä laji sitten kouluun. Joo. Että saadaan liikuntatunniksi, Kyllä. että oppilas saa kokeilla, koska naisten taso Suomessa on niin pieni vielä, että jokainen kykenevä ja innostuva naiset pystyy pärjäämään aika hyvin täällä Suomessa. Eli onko niin, että miehet on innostunut frisbee-golfista, mutta naisia on paljon vaikeampi No houkutella? naisia on vaikeampi houkuttella, ne käy heitä muuten vain, ne käy vain heitä muuten vain, mutta sitten ne ei tämmöisen kilpailutoiminta. Ei halua lähteä mukaan. Niin joo. Mutta se jokainen nainen lähtee, niin pärjää varmasti. Miksi sä oot itse innostunut frisbee-golfista? No se alkaa sitä 5 vuotta sitten, kun tässä radalla ja mun kaveri on heitämässä. Ja sitten mä oon aina hyvä heito lajissa aina ja mä lainan, että yksi kiekko kaveri sanoo, et saa lainaa. Mutta kuitenkin lopuksi saa heitä 1-2 heittoa ja sitten mä päätin, että mä haken ne kiekot. Ja mulla eka vuosi menee semmonen 500 €. Eli sä huraahit heti Joo, kunnolla. mä ostan kaiken näköisen kiekko. Mä ostan niinku iso, siis mulla on kotona niinku kiekko on hirveä määrä ja sitten mä aloitan heitäminen, niin eka vuosi mä melkein asun tällä radalla. Joo. Että mä oon niinku 8-9 tuntia täällä näin pelaamassa ja saatte uusia kavereita. Mutta tähän jää koukku. Joo. Tää on hyvä huumetta. Joo. Että niinku just porukka mieti aina, että niinku me olemme nyt täällä metsässä, niin kiekko osuu puuhun, niin metsä kuolee. Mutta mietin, jos niinku 500 nuoret käydään ryyppäämässä, niin kaupunkihan joutuu maksamaan sitä hirveästi. Niin. Kun se, että niinku yksi puu tai niinku se on metsä siinä, niin se niinku arvokysymys. Että se on harmittava, että millä tämä porukka niinku katsoo niin sinisilmällä sen puoleen, että meillä on metsä Suomessa riittävästi. Mut sitä mun piti kysyä, kun me ollaan siis kiertämässä Suomea ja nyt me ollaan päättelemässä meidän Lappirundia. Joo.
Ja me ollaan myös kysytty ihmisiltä, että miksi ne viihtyy niissä paikoissa, missä ne asuu, niin miksi sä asut just Lapissa? No mä kerron sulle milloin mä tullut tänne 96 Suomeen. Joo. Rovaniemelle ja 19 vuotta mä asunut täällä Rovaniemellä vai sen takia, koska täällä on rauhallista asua, ei ole mitään niin kuin suurempia rahinoita täällä ja täällä ihmiset on ystävällisiä ja avoimempia kuin etelässä, koska minun vaimo on Espoosta. Okei. Ja monesti niin kuin, ne on houkutellut meitä muuta sinne etelään, mutta mä sanon, että lapsilla on turvallista täällä olla ja täällä kaikki on tuttu, tunne toisia. Niin sillä pääsee aika hyvin pitkälle.